meinasin, että tähän ne niinkö rypästyy oikein tämä iso. Se on pakko kiertää nuo saaret, jos meinaa ne kiertää, tässä välissä ei pääse. Kato, siellä on.
tuonne. Väärinpäin oli puhelin se latausreikä oli ylöspäin, niin se rupesi ilmoittelee, että on kosteutta kuskiautossa. Ei arvaa kannata nyt häiritä. Jännä se nousee tuo aalto korkealle, kun se tulee tuohon matalikosreunalle. Ei sitten tuolla empänä välttämättä niin iso oo, mutta tuossa se on. Tämähän tuo niinku semmonen, että siinä voi käydä kokeilemaan aina, että miltä se tuntuu olla